Mä oon Antti täältä Turusta ja mä oon 18 vanha ja tullut 2 vuotta sitten uskoon ja Jumala aloitti niin sanotun kutsumuksen 4 vuotta sitten mun elämässä, mutta mä oon saanut kuitenkin kasvaa niin uskovaisessa perheessä melkein aina ja se on tehnyt tosi iso osa mun elämässä. Ja mua rupesi 4 vuotta sitten kiinnostaa tosi paljon Raamatun asiat ja mä tutkisin tosi paljon Raamattua ja mun muutenkin aina, vaikka mä en ole ollut uskossa niin kuin kuitenkaan, niin mä oon silti aina tiennyt Jumalaa olemassa ja se, että Jumalalla on valtava voima. Ja sitten ne uskoasiat ja se Raamatun tutkiminen vähän jäi, rupesi maailma kiinnostamaan enemmän ja tuli vähän mentyä ja tehtyä ja sitten vuosi ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä olin paljon miettinyt uskoasioita ja mä tunsin sen, että ehkä Jumala on aloittanut jonkun työn mun kohdalla ja mä miettisin paljon uskoasioita silloinkin, mutta ne meni vähän sitten, että se oli semmonen, että ajattelin vähän takareivossa, että no, vois sulla uskoa juu päin, mutta sitten ei kuitenkaan, sit sä vaan lähdit menemään. Sitten tuli 2020 tammikuun ja lähdettiin ulkomaille ja mulla oli tosi vaikea olla siellä ja korona alkoi yhtäkkiä ja se oli vähän semmoinen, että ei oikein tiennyt siitä taudista mitään ja yhtäkkiä porukka rupesi kuolemaan siihen ja ajattelin, että no mitäs mun kohdalla jos tämmöinen tulee ja mä ajattelin, että minne mun tie menee. Että mä oon nuori ja mulla on vielä paljon elämää edessä, mutta mitä jos se kaikki viedään muut? Että minne mun tie menee? Onko se taivaaseen? Jeesuksen luo, Jeesuksen viereen? Vai helvetti? Ja mä tajusin sen, että se tie on kadotuksen. Ja mä tulin tosi kipeäksi siellä ja silloin ne vahvistui todella paljon niin ne ajatukset. Minne se tie vie ja pitäisikö sitä oikeasti nyt rupea miettimään todennäköisesti Jumalan puolen kääntymistä. Ja mä en tiedä tasan tarkkaan, mä en muista sitä tilannetta, että sanonko mä rukoilin silloin paljon, että Jumala paranna mut tästä näin. Että mua pelottaa tosi paljon. Ja mä en muista, että sanonko mä, että Jumala mä annan mun elämäni sulle, jos mä parannan tästä näin. Tai sit se oli vaan semmonen, että kun mä oon vähän semmonen ihminen, että en piti sanoa, koska mä en osaa pitää kauheasti lupauksia, että tääkin oli semmonen, tää todistus, että no menkö vai enkö, että nyt on vielä aika 20 minuuttia lähteä karkuun, lähenkö. Mutta en muista, että sanoinko sitten siinä niin, että mä annan mun elämäni sulle Jeesus, jos mä parannun tästä näin. Ja no, meni sitten päiviä, 3-4 päivää ja mä tykkäsin kuunnella tosi paljon niin kuin lähetyskokouksia. Nuorten illoista ja kaikista ja mulla oli aina tapana, sitten mä tervehtysin ja mulla oli aina tapana sitten mennä aina iltasi istumaan aulaan ja kuuntelemaan aina live-lähetyskokouksia ja sitten tuli semmoinen nuorten ilta tuolta, se oli, olisikohan ollut Jyväskylän helluntaiseurakunnan nuorten ilta ja mä katsoin sitä ja sitten tuli vaan semmoinen, että se aloitti se mies puhumaan siinä kokouksessa ja se tuntui ihan, että kun se saarna olisi ollut niin kuin mun, mitä se mies puhui. Se niin kuin osui ja ukkosi niin sanotusti sydämeen. Ja kuunteli sitä siinä ja sitten tuli tilanne, että se mies sanoi sitten siellä ruudun toisella puolella, että mikäkö haluaa antaa elämänsä Jeesukselle täällä paikan päällä ja myös siellä ruudun takana, niin nostaa kätesi ylös. Minä nostin siellä aulassa käteni ylös ja kävelin suoraan siitä sitten pihalle ja kävin rukoukseen ja sain antaa elämäni Jeesukselle. Ja sanoin siinä tilanteessa, että mä en herra tiedä, miten mä valtuutan tällä, kun mä annan mun elämäni sulle, mutta mä luotan siihen, että sä löydät tien ja sä viitoitat. Mä menin periaatteessa niin kuin silmät kiinni näin. Annoin elämäni Jumalalle, mutta sanotaan näin, että kaikki loppu, kaikki ongelmat ja
mä oon niin kiitollinen siitä, että mä annoin niin nuorena elämäni Jeesukselle. Se on niin hieno asia oikeesti. Ja se, että mutkia aina on. Elämässä aina mutkia, mutta se, että mikä sen parempaa kuin tietää sen, että mutka kuin mutka, mutta sä oot Jumalan lapsi. Amen. Ja sulla on taivaassa paikka. Amen. Ei, siinä ei ole niin kuin, mä sanon, että jos täällä on semmoisia ihmisiä, ketkä ei ole uskossa, tai niin kuin, että miettii uskoa asioita, niin kannattaa yrittää. Jumalalla on paljon antaa oikeasti. Amen. Ja ison asian, mitä se voi antaa, on iankaikkinen elämä. Amen. Kiitos. Amen.